ehdottomasti Miko Summanen, eli pomppe, se kannattaa laittaa. Ja erityisesti naissinkut, niin siellä tulee hyvää tavaraa. Somestara. Iiro Lankisella on sen verran hämärää tota sisältöä siellä, että ehkä se nyt on paha. Lauri Kapanen. Ehdottomasti Rasmus Kainulainen. Meijukkojen somestara, tekis mieli sanoa itteni, mutta mä en voi sanoa sitä, niin mä sanon, että itseasiassa Mikko Laaksolla on projekti käynnissä, että sitä kannattaa mennä kanssa seuraamaan. Nyt pistit paha. Kyllä se on Eetu Sikkinen. En muista edes hänen nikkiä, sen verran kova tähti, mutta laittakaa Eetu Sikkinen seuranta. Somestara on varmaan, Miklu on varmaan eniten seuraajia, kannattaa sitä seurata. Vai hetkonen? Joo. Ei mä en kato Instagramia, olen vetänyt 5 viikkoa, niin mulla ei ole kärrykään. Jaa, tiedätkö, mä oon niin vanha, että me en noista somejutuista tiedä, mutta niin laitetaan vaikka... Mistä me, emme osaa tällaisia vastata.